Everybody's in the mood, everybody's in the mood.
Everybody is in the moon. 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 Where is Jack? Where is Jill? Got this in the moon. I am boys, both is stuck. Got this in the moon. Spot and Jack and Jill and Cat. Everybody's in the moon. Everybody's in the down, down. Uutta, mutta se tulee onneksi näiden meidän omien kappaleiden kautta. Että meillä ei ole tarvetta eikä me halutakaan pusertaa mitään, että nyt täytyy tehdä jotakin uutta, koska helposti se myös kuolisi sitten siihen. Eli se pääidea, että me yritetään tehdä joka vuosi uusi ohjelmisto ja sitten sen kautta luodaan jotakin sitten semmoista ehkä sitten uutta. Tokio Dakegidan taikurumpumestarit Japanista Euroopan kiertue on saapunut tänään tänne Kaustiselle. Yhtyeen noin tunnin ja 15 minuutin pituinen, ainutlaatuinen, ainutkertainen ja elämyksellinen esitys on alkamassa. Kaikki artistit ovat maraton kuntoisia tanssin, teatterin ja musiikin superammattilaisia. Thank you.
miksi ne neijot vettä kantaa? Miksi ne neijot vettä kantaa? Tuhatvuotinen Kaustinen nimisen tilaisuuden järjestelyryhmä otti muhun yhteyttä, että voisinko mä rakentaa siihenkin jotain juttua. Ja siinä palaverissa tuli esille, että olisi mielenkiintoista tehdä tämmöinen trilogia, koska kolmas osakin oli valmiina ohjelmassa nuorisoseuran yöperformanssi. Ja mä tein niihin kaikkiin käsikirjoitukset
ja rakensin siihen semmoinen, että ne on, jokainen osa toimii erillisenä yksikkönä, mutta jos ne käy katsomassa kaikki, niin siitä saa tietyn kokonaisuuden. Punaisena lankana tässä oikeastaan on musiikin voima. Eli ensimmäinen osa, eli Hauenleukan juhla, käsitteli musiikin syntyä Väinämöisestä lähtien. Eli musiikki on syntynyt käyttömusiikiksi aikoinaan, niin haluttiin sitä tuoda esille sillä manausteemalla, mikä siinä ensimmäisessä osassa oli. Eli siinä Väinämöinen sai käskyn rakentaa valtavan kanteleen, jotta voisi manata hengen kuolleeseen vaimoonsa. Hyvää iltaa, hyvä yleisö täällä paikan päällä ja hyvää iltaa, hyvät ihmiset siellä TV-ruutujen ääressä. Tervetuloa Kaustiselle. Tämä on Kaustisen kansanmusiikkijuhlien festivaaliareena ja kyseessä on uusien häävalssien sävellys- ja sanoituskilpailun finaali. Hetken kun maltan luonani oot, kauniina kuin ennenkin. Nyt kutrisi uljaana hunnutetun, saan nähdä vihdoinkin.
todistakoon. Sä ystävät näet, sä rakkaimmat näet, tänään on meillä hän. Sydän laulaa sen kauneimman laulun, jota rakkaus laulanut on. Sydän laulaa sen kauneimman laulun, joka vain sua ottanut on. Valssi soi meille rankkain, sydän hellästi näin rakastaa. Vuotten myötä sen tiedän nyt rankkain, soinut kauneimmat valssimme saa. Taita varoen, kuin hellästi sanoen, oot elämän tanssissa partneri nain, ja sen oikean juuri hain. Yks olkoon rakkaus, kaks kolmannen lupaus, luoja lempeä, laskekoon laulenneen mielenne mittaiselle. Ja hyljätä et mua milloinkaan saa, ikuinen olkoon liittomme tää. Vaikka järkkyisi taivas ja järkkyisi maa, tämä rakkaus sen jälkeenkin jää. Satu häät meillä on, hetki onnemme löi. Satu häät kohtalon, yhteisen sinne töi. Satu häät meidän jää, koskaan unholaan ei. Satu häät meidän nää, yhteen polkumme vei. Kesäyö, jo taivas kirkastuu. Valssimme soi, onnen säveli. Kanssas kuljen polkua rakkauden ja kukki kirsikka puu. Ei aikaa seisauttaa, tää liitto kyllä kestää. Sen tuisku tuulet lujittaa, kun valkoisen vaipan samaa. Kun kietoutuu huntun huurteiseen puu, se parhain pinsaa juhlaan pukeutuu. Jää peitteissään, järvi käy säihkymään, kun talvihäät vietetään. Ja niin kuin niin usein jälleen kerran, yleisö oli aivan eri mieltä tuomariston kanssa. Nimittäin yleisöäänestyksen suosikki ei ole tänä iltana finalistien joukossa. Se sai viidenneksen äänistä, yli viidenneksen. Kappaleen on säveltänyt Jussi Rasinkangas, sanoittanut Turkka Mali ja laulu on nimeltään Ruusujen peittämä tie. Niin tiedän on maailma mun, mä koin rakkauden tunnun, kun sylis jäin mä sun. Nyt ruusujen peittämä tie, näin huomista päin meitä vie. Alla kirkkaimman sen pohjan tähden, vaikka minne sun kanssasi lähden. Joka päivä onnen maan, sun kanssasi nähdä saan. Ja sitten koittaa se hetki, kun kerrotaan, mikä kappale on voittanut tämän valssikilpailun? Ja häävalssisävellys- ja sanotuskilpailun on voittanut valssi
Kirsikkapuu. Jiri Kuronen, Timo Fors. Kaunis on kesäyö, jo taivas kirkastuu. Juurihoitoa. Tänä iltana kuullaan Honey Bee and the T-Bonesia ja aivan eksklusiivisesti Tuomari Nurmiota soolona. Mä esitän nyt muutaman synkän laulun. Nää on tällaisia pohjalaisia tai pohjalaistyyppisiä lauluja. Mutta älkää peljästykö. Katkera kirouksen motisee suu. Naama on räässä ja järki on jäässä. Ja iso haava päässä, josta paistaa luu. Sun silmäs ehkuu tummaa tulta armaan. Sä veit melkein järjen multa, Ramona. Sammuit rakkauden nuolen suoraan läpi mun sydämen. Unelmien tango tyttöne, Ramona. Taas omakseni saan, Ramona. Mä heitin sulle kympin vaan ja kanssas hetken. Thank you.
Eli soittamisen vaiva. Tulette näkemään vajaan tunnin pituisen näytelmän, joka kertoo musiikin tulosta Kaustiselle ja viulun keksimisestä. Voin vakuuttaa, että tällä näytelmällä ei ole mitään tekemistä todellisuuden kanssa. Tämä näytelmä perustuu vanhaan kaustislaiseen tarinaan, jonka on kertonut koulun Kalle, Kalle Virkkala. Ja tässä tarinassa hän kertoo musiikin syntymisestä hyvin omaperäiseen tyyliin. Mä ne tippui alas nuotit ja sillä oli pukkeja tiloja ja ne söi sitä heinää. Nämä tulivat, ne saivat semmoisen nuotti lihakseen ja taas nämä söivät niitä lihoja. Ja puhalsi semmoinen niin hyvähajuinen tuuli ja lampat rupesi hyppihän kovasti. Ja minä näin silmissä, kun siitä maasta nousi uusia kallioita vieri viereen. Ja se tuuli pysähtyi niihin. Ja minä olin keskellä niitä kallioita ja se tuuli muuttui semmoisiksi enkeleiksi, jotka lauloi minun korvaan. Sitten ne enkelit rupesi tanssimaan ihan niin kuin aallot. Ihan kaikissa väreissä. Sekavia, niitä se puhuu. Ja minä kuulin musiikkia ihan mahdottomasti. Ja minä soitin musiikkia. Eipä vaan hei, kiitos kysymästä. Erinomainen on olo. Eikä oo kuumettakaan. Kuumetta ei oo ollut enää, ei. No entäs niitä näkyjä? Ei tässä oo kerin näkyjä kassohan, kun on tämä soittopelirakennus keskeen. Sun selvä peli. Tulisiko Kaalepi meren kanssa? Meillä olisi Karina ja Hermannin kanssa sulle semmonen yllätys. Thank you.
lähti? Lähtikö se paha pois? Panit minun sitten pakkohoittoon, että kehtasit. Anna anteeksi, Kaaleppi. Mutta kun me oltiin niin huolissaan sinusta, sä oot ollut niin sekaava. Ja tämä on kyllä tärkeä aikaa Kaarinalle. Kai sä nyt sen ymmärrät. Kyllä minä ymmärrän. Mutta ymmärrätkö sinä, että tämä on minullekin tärkeä aikaa? Näitä häitä on kuule nyt otettu ja valmisteltu niin kauan, että minä en anna sinun pilata yhtään mitään. Minä en yritä pilata mitään. Mutta minusta tuntuu, että jos minä saisin vähän olla rauhassa, moni asia muuttuisi parempaan päin. Eikö se paha helppi? Paha ja paha. Soitto on tullut minun ollakseen ja sillä siisti. Siinä ei ole kuule mitään siistiä. Sun pitää nyt rauhoittua. Kyllä minä sulle rauhan näytän. Minä lähden nyt ja en tuu takaisin ennen kuin tiedän mitä nuo näyt tarkoittaa. Kaaleppi hoi. Älä kuule. No cantando no pulo, tá nas lendas pra contar. No poder te iludar, e ela mandou já se clarear, é seu caminho iluminar. E ela mandou já se clarear, é seu caminho iluminar. Vem salvando, vem caindo, cheiro das madas, vem surgindo, volta a ver café o rio mar. Mistérios que vou desvendar, vem salvando, vem caindo, cheiro das madas, vem surgindo, volta a ver café o rio mar. Mikä sulle on tullut? Ennen olit niin iltti ja hyvä akka. Sinua käski, niin sinä teit ja asiat toimi! Sano mulle, mikä suhu on mennyt? Sano! Helvetti! Kun kerran, yhden kerran tekisit asiat oikein, käskemät ja komentamat. Mutta ei! Ei millään! Ei onnistu! Ennen ei tarvinnut sinua pehmitellä. Oisit niinku muut jakat. Hoitasit huushollia ja hoitasit miestä. Viimeinen, eli kolmas osa nimeltänsä Yön sydän ja sarastus, niin kertoo kuvia nykypäivän kaustisesta.
minkälaisena nuoret kaustilaiset sen nykypäivänä näkee. Eli siinä on 7 kuvaa, jotka toistuu tunnin ajan urheilutalon ja Kalliopaviljongin kansantaiteen keskuksen maastossa. Se on rakennettu ihan nuorisoseuralaisvoimin, että mä oon tehnyt siihen ideat ja käsikirjoituksen ja nuorisoseuran ottoset ja multurut on sitten tehnyt koreografiat ja sovittanut ja säveltänyt musiikkia. Ja osaa käytetään traditionaalista musiikkia, osa on tehty ihan uutta. En vittuun täältä vitun kansantantuja! Saatana! Just toi juttu! Pidä toi! Jee! Vitu hyvä juttu! Vittu! Mikä pölle! Anno jattavaa. Tytöt ne rannalla tuumailu, että pojat kos tuolla laulelee. Tukki poika sen lautallansa, selkiä suuria seilaa. Tukki pojalla on tukki vuotena, vaan muistaako armasta heilaa. Tukki pojalla on tukki vuotena, vaan muistaako armasta kuningatar, yön kuningatar, kun puhdistaa.
rakastaa. Täällä on tanssiamme rumba, vaikka ihan mitä vaan. Ilman merkittävää syytä, täysin ilman järkeä, tunsin olevani tänään ihminen niin tärkeä. Ja vaikka satoi vettä, säteitä näin auringon, ja nyt on vain niin, että nauru herkässä tason. Tähdon tanssiamme rumpaa, elää uutta satamaa, rumpaa santaa ja... Rakkaat ystävät, sydämellisesti tervetuloa. On tosi upeeta olla Kaustisilla. Ensimmäistä kertaa olemme täällä. No, taidan olla joskus monta vuotta sitten kakarana käynyt tällä kerran, mutta tämän porukan kanssa ollaan eka kertaa tällä areenalla. Ja tulihan se aurinko sieltä ja on tosiaan eksoottisen kuuma, eikö teilläkin? Nähnyt olen painajaisen, voin siinä melkein päästä maailmaas. Näen aina unen samanlaisen. Sä saavut luo ja sitten jätät taas. Nyt olen täällä kuinka haarteen etsijän. Jalan jälkiesi näen häipyvän. On yhtä kuuma niin kuin silloin, kun kummin illoin tanssittiin. Oi Andalusia, anna se yö takaisin. Sen rantahiekkaan kirjoitimme, kaivaten hänen nimensä. Kun tuuli lauhana kulki poikki poukamaan, se pyyhki kirjoituksen pois.
Thank you.